Moi kaikki tyypät! Se olisi uuden videon parissa. Eli siis meillä on ideana tänään tehdä silmät sidottuna niinku tälleen temppui. Ai niin, ja mä unohdin vielä mainita. Tänään on talvi. Meillä on aika vähissä vaatteissa. Ja rangaistus on se kumpi ei pääse niitä viittä temppua. Ne rangaistus on Kerin lumihangessa huppari päällä. Eli sitten aloitetaan. Mä aloitan. Voisin tähän alkuun vetää väkkäri. Ja sun pitää toki tehdä. Ei. Nyt mun pelottaa. Joo, nice. Missä mä oon? Väkitteen väkkäri. Lähti helposti. Joo. No niin. Jäätyy varpaat. Ei kun se on sun vuoro muuten tehdä temppua. Niin joo. Aina se unohtuu jo. Mikäköhän tehdään? Eikö kuitenkin ole jo? No se on mitään hyvää tehdä. No ei mikään paha voltti vaan. Ok, sä teet eteenpäin. Ei vähän yli. Jep. Haittaako? Ei haittaa, kyllä se laskettiin. Voltti on mun mielestä vaikeampi kuin väkkäri. Sama. Nice. Melkein stikkaasi just. Ok. En mä näe mitään tän piponkaan. Ne. Mikä? Ei kun se on mun vuoro muuten tehdä temppua. Joo. Niin muuten. Pitäisikö alkaa tekemään vähän kierretemppuja? Vaikka. Mutta ei mitään pahoja, please. Kumpikaan ei ole vielä missannut viittotemppua. Mm. Eli se on vielä 0-0. Mä voisin tehdä silmät kiinni, kun en mä tiedä korkista. Mä oon laittanut nämä kengät jalkaan, et oikein mitä onko varpaat jääty. No niin, mä kuvaan sua. Okei, eli siis mä vedän kierretemppu eteenpäin. Nois. No haittaako se, ettei mä lände? No haittaako se... Stikkas vielä. No haittaako se mun oimeen lände? Ei, eikä haittaa siis et stikkaa. Jaa, kyllä tää laskettiin, kyllä tää laskettiin. Sun temppu. Älä unoha. Mä zoomasin tän vähän tälleen kauemmas. Tää tehdään! Jumala, kerro mikä se on. No niin, päätän nyt. Koko väki. Akku loppuu kohti. Koko väki. Bäkki. Se nyt... Ja ei laskettu, se on eka kirjain. Tai jos sä et saa, niin sitten. Ja, mut sä sait tossa nyt yhden. Eli se on 1/5, eli sulla on 4 kirjainta enää. Eli se oli bäkki vai? Joo. Okei. Nice, Onni, nice. No vittu. Nice. Näyttääks teidän mielestä katsojat paremmalta tää? Näyttääks tää paremmalta vai tää? Niin muuta olikin. Noin. Mä menin viimeksi eteenpäin kierret. Nyt voisi mennä taaksepäin kiertää. Tää on aika paha. Vai vitsi. Mut se haittaa. Mulla se on kohan paha. No niin. Joo, kyllä toi laskettiin. Kyllä toi laskettiin, ei sun tarvii olla lähteä. Joo, laskettiin. Ai niin kokonaan. Ei, sun piti laittaa muuten silmät tohon. Niin mä Sä käytät pullan vai? Okei. Tää on erilaista Game of Thronesia. No, ei tätä ehkä nyt voitais laskea. Älä väitä.
ja sitten en yhtään kertaa. No okei, kyllä tää laskettiin. Eli vähän Sun vuoro. tehdä koko. Näyttääks katsojat teidän mielestä tää paremmalta vai tää? Kertokaa kommenteissa. Näin koko. Ai niin. Melkein unohtu. Meidän pitää sanoa yhtä aikaa tää. Tilatkaa kanava! No niin. Oota, mikä se oli? Tee uudelleen, mä en nähnyt sitä. Fulli. Oikeesti? Teekö silmät sidottuna fulli? Joo. En kyllä vois uskoa. Mitä? Ei mitään silmät sidottuna fulliin täällä. No ei ehkä lähde länteen, mutta kuitenkin. Ei se haittaa. Ripo silmillä. Sitten menoksi. Ei ihan lähtenyt. Pulla. Ota, Olisi pitänyt tulla mahalle. otakko pulla? Otakko? Mä käytän sen pulla. Joo, kun mäkin oon käyttänyt niin. No niin, nyt meni. Yes, come on. Joo. Mulla ei oo vieläkään. Ai niin, mulla ei oo muuten vieläkään yhtään kirjaa.